Laitela. Ismo Laitela. Haista huomioon. Helenan poika hyökkäsi Rafael ja Romeon kimppuun aseen kanssa ja Rafael ampui sitä vahingossa. Hei taas. Ei sua yhtään hävetä. Pannaanko rahaa poikimaan? Menet omaan huoneeseen ja mietit vähän mitä oot tehnyt. En ikinä. Mä en mitenkään voi olla sun isäs. Eikä Liisa sun äitis. Mä oon raskaana. Juu, kiitos. En tarvitse apua. Varsinkaan mieheltä, joka on pahoinpidellyt mun siskoa. Nää on aina ollut tuolla alahylly. Älä jauha paska. Mitä helkkaria? Tossa se HIV-pariskunta nyt menee. No niin. Naisystävä vaatii... Voi hemmelin pitkä kynsi. Pitäisikö meidän keittää teetä näitten kanssa? En ikinä. Halvemmaksi tulisi heittää posteri Ossi sillalta alas. Oi. Anneli Mansikkaa. Ei mulla ole mitään ongelmaa. Eikö sulla ole mitään tekemistä? Ja tänään meillä on ruokana luumukiisseliä. Alkulämmittelyä. Halvemmaksi tulisi hypätä sillalta alas. Voi helvetin. Hei! Kuules tyttö. Saisikos pusuun? Hitto mikä sika.